vapaaksi. Scott jätetään vapaaksi ja Scott ei erehdy. Mies on ollut nyt kyllä melkoissa liekeissä myöskin kaaren takaa finaaleissa siis ennen tätä peliä. Vain 3 onnistunutta kolmosta, mutta tätä oli jo 5 miehellä sisään tulitettuna tämän ottelun kuluessa. Peli on jälleen tasan. Alle 2 minuuttia enää jäljellä. Kataja. Wayne Bernardille. Bernard Koposen edestä. Ei saa palloa sisään ja askelrike. Yksi 54 kellossa. Ja samalla myöskin aika lisää. Hakim Scott tosiaankin 5-9 kolmosestaan sisään, kun pudotuspeleissä ja näissä finaaleissa kolmosprosentti on ollut noin 25 luokkaa. Ja tosiaankin ennen tätä 4. finaalia näissä 3 aiemmassa loppuottelussa Scottilla vain 3 onnistunutta kolmosta ja tänään siis 5 ja nyt jo 34 pistettä kasassa. Hänen pudotuspelien paras lukemansa. 1.54 siis jäljellä. Go in from the side. Jukka, go in. Look for that inside Kylo, if you are sure. If no, hand off. Screen on the ball. Jukka go out. And after screen on the ball, you move. Hakim is here. Don't tell from the shooter, it's okay? Quick movement, guys. Peli tasainen 68. Hongalta sisään Koponen, Scott, Muurinen, Matinen, Williams, eli Perkins jää penkille. Kouvolta Iisalo, Kaares virtaa, Bernard, Smith ja Kataja. Heistä Iisalolla 4 virhettä. Hongan pelaajista Muurisella, Scottilla molemmilla 4 virhettä. Petteri Koponen. Puolestana Iisalo. Sitten Muurinen. Muurinen tänään vasta 3 pistettä, mutta 7 levypalloa. Koponen 10 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Tänään 1,5 minuuttia ottelua jäljellä. Koponen ottaa vielä syöttöön Williamsille ja Williams tunkee pallon sisään. Honka 2 pisteen johtoon. Katsotaan mitä Kouvot nyt keksii. Koponen rikkoo. Menettäessä vähän tasapainonsa ja Bernard vapaa heitto viivalle tuonne 2 lisäksi. Heitto sisään. Mitä nyt sitten arvotaan tulostaulu kanssa, siellä nimittäin pisteitä napsitaan suuntaan ja pois. Ja täällä kävi puoliväli edessä niin, että ja tilastoihinkin jäi yksi Ben Perkinsin 3, joka ei yltänyt lähellekään koria ja se jäi myöskin sitten lopputulokseen saakka, mutta nyt saadaan taulu kuntoon. 70-71. Wayne Bernardin 3 pisteen hyökkäyksellä. Kouvot johtoon, kun Honka on pyytänyt jo vaihtoa aiemmin. Perkins tulee Matisen tilalle. Kouvot johtaa pisteellä 1.19 ja sitten vähän silmään tullut sormesta taikka jostain, kun Matinen itsensä vaihtoon pyytää. 1.15 jäljellä. Petteri Koponen pallon kanssa. Kouvot pisteen johdossa. Muurinen. Perkins Smithin edestä. 3 ohi, mutta jälleen Matt Williams. Todella tärkeä levypallo, mutta potkua sieltä näytetään. Eppuva on tuokin tuomio. 1.06 kellossa ja pallo Kouvoille. Matt Williams vähän vaisuma perjantai-pelin jälkeen. Ollut tänään kyllä todella isossa roolissa. Hakenut noita roskapalloja joukkueelleen. Tuolla hyökkäyspäässä mies on reppinyt 0,5 tusinaa levypalloa. Kaares virtaa. Viimeinen minuutti käynnistyy. Wayne Bernard vaikeuksissa pidemmän Muurisen kanssa. Sitten Smith kohti koria. Ei koria ja hyökkäjän virhe Corey Smithille. Katsotaan sitten taas lähteekö pallo Smithin kädestä ennen kuin hän Scottiin törmää. No ei kyllä lähde. Eli siinä mielessä täysin oikea tuomio. Kouvot pisteen johdossa.
Akim Scott 34 pinnaa tänään. 5 onnistunutta 3/9 yrityksestä. 10 sekuntia hyökkäysaikaa jäljellä. Scott on menettää pallon. Saa sen vielä Muurisen käsiin. 5 sekuntia jäljellä. Scott kolmonen. Tällä kertaa ohjaa Iisalo hakee levypallon. Mutta sen yli pääty rajan. Aivan käsittämätön mokka Tuomas Iisalolta. Ja se saattaa kyllä maksaa Kouvoille hyvinkin paljon. Matt Williams on siellä polvillaan kentän pinnassa. Tuomas Iisalo tosiaankin taistelee levypallon joukkueelleen, mutta Tunaroi sitten pallon ulos kentältä ja Hongan haltuun. 20,3 sekuntia jäljellä. Eli Honka saa tästä viimeisen hyökkäyksen ja mahdollisuuden ratkaista toisen perättäisen Suomen mestaruuden itselleen. Matt Williams aika tuskaisen näköisenä vaihto penkille. Are you okay, Matt? Okay, Ben in. Yeah, 1, 2, you guys in. Come on, it's no problem. Listen me, Ben. No, Petsku, you will be with the ball. You know, we just ran. Jukka, Kibe and Ben make like that. Kibe screen just to get the ball. Käsittämättömän huikeat finaalit tässä nyt on nähty, käy tässä pelissä miten tahansa. Eli jälleen viimeiseen hyökkäykseen tämän loppuottelun voitto ratkeaa. 20,3 sekuntia on jäljellä ja pallo hallitsevalla Suomen mestarilla Espoon Hongalla, joka johtaa siis ottelusarjaa voittoon 2-1. Koposelle siellä palloa piirreltiin. Koponen menee rajan taakse. Kouvola siis vielä pisteen johdossa. Koponen avaa ulos. Muurinen vain 3 pistettä tänään. Hän antaa pallon takaisin Koposelle, joka pelaa nyt ensimmäistä kertaa näissä finaaleissa. Kouvola pisteen johdossa. Kohta 10 sekuntia jäljellä. Iisalo puolustaa. Petteri Koponen. Sitten ulos Scottille. Scott vaikeasta paikasta heittoa ja se menee sisään! 3 sekuntia jäljellä. Alkaako tästä Hongan juhlat? Bernard heittää ohi. Ja näin Suomen mestaruus Espoon Hongalle toisena keväänä peräkkäin. Huimien vaiheiden jälkeen Tuomas Iisalo vanhassa kotihallissaan Antti Sankarinen tuon hyökkäyslevypallon jälkeen. Espoon Honka Suomen mestariotteluvoittoin 3-1. Hongan 5. Suomen mestaruus 2000-luvulla. Tämä miehen Mihailo Pavisevicin 5. Suomen mestaruus 8 kauden aikana. Akim Scott, juhlittu sankari, 36 pistettä tässä ratkaisevassa loppuottelussa.